Moro kaikille. Andy Pyro tässä näin. Aika Pyro Elementalist. Päiväkirja osa 3. Ja tää päiväkirja koskee kavereita. Mä oon nytten tullut Utajärven rauhallisuuteen nyt viettää juhannusta. Tämä oli helvetin hieno juhannus. Oli. Meni mun pitkäaikaisen kaveri tyttöystävän vanhempien luo tonne naamalle. Elikkä naamat naamalla. Ja siellä vietettiin semmonen vähän niinku erilainen juhannus, mitä normaalisti kaupunkilainen viettää Kalajaella tai muualla mökillä, ryyppyhyllot mökillä, muuta vastaavaa. Ei ollut meillä sellaista. Me lauttiin karaokea ja piettiin hauskaa, käytiin syömässä soppaa ja paljussa ja vähän joessa pulskahtamassa ja muuta vastaavaa. Mut se miten tää liittyy kavereihin, niin mulla oli silleen, mä mietin aluksi, että mä olisin lähtenyt Kalajoelle itse. Mutta ystiin täysin, että ei mulla ollut hirveän frendejä, jotka niinku oli lähdössä sinne. Ainakaan mä en ollut siitä tietoinen. Mut sit mä olin tää yhden friendin luo, kuka pyysi mut tonne naamalle, niin mä olin silleen, että mä menen sinne ja mulla oli helvetin hauskaa. Sen sijaan, että mä lähtenyt mihinkään nuoriso telttaretkelle saatana vetää övereitä ja örveltää ja katsoa, kun porukka haastaa riitää ja muuta vastaavaa. Se, mitä mä yritän niin kuin sanoa, on se, että vaikka luulisi, että on niin kuin satoja kavereita Facebookin tai pelien kautta tai muuta vastaavaa, niin oikeasti ne tosi ystävät on niitä, kenen seurassa sun ei tarvii esittää mitään, vaan olla oma itses. Mä en tiedä, huomaanko monet sitä itse, mutta ne vetää monesti tosi oikeasti roolia kaveriporukassa. Roolia. Minkä takia? Sen takia, että se on hyväksytty sinä henkinä, kun se on niinku tullut siihen, niin se jatkaa sen roolin vetämistä ja muuta vastaan. Täällä on utajärveläisiä pyöräjengejä, prätkähiiret. Mutta ei mun tarvii näiden kavereiden kanssa, kenen mä aikana tutustun, esittää mitään. Mä voin olla oma itteni ja ne voi olla omia itteen sellaisena. No on niitä oikeasti hyviä kavereita, kenenkin seurassa pystyt olla niinku aito. No on niitä vittu oikeita kavereita. Mullakin on niitä satoja virtuaalinimiä Facebookissa ja Steamissä ja vaikka missä, joka sen yhteisön mukaan luokitellaan kavereiksi, mutta tosiasia on, että ne tosikaverit oikeasti on siellä sun vierellä ja niiden kanssa tehdään niitä asioita ja muuta vastaavaa. Se, että aina voi uusia kavereita tutustua ja voi jollakin ollakin oikeasti niinku semmoinen isompikin kaveripiiri, mutta mulla on vetää, että siitä isommasta kaveripiiristä voi olla myös, että siellä on sitten niin moni ihminen, joka vetää roolia siinä kaveripiirissä ja se tunnetaan sinne roolina. Mutta se ei ole oikeasti semmoista. Se tai se ei ole oikeasti sellainen ihminen, jos se oikeasti olisi aito. Pitäkää kiinni niistä kavereista, jotka oikeasti teidän lähellä on ja kenelle te ei tarvitse esittää mitään, vaan jotka kuuntelee teitä ja hyväksyy sellaisena teidät, jotka te oikeasti niin kuin ootte, mistä te olette tullut. Niin. Se on parasta kaveruutta, ystävyyttä. Ei mun muut. Päiväkirja 3, juhannuksen lopettelu. Toivottavasti teilläkin oli oikeasti hauska juhannus. Mulla oli. Ollaan yhteyksissä. Morjens.